Morjes. Moni on kysynyt minulta, että mitä se kognitiivinen terapia oikein tarkoittaa. No sana kognitiivinen, se tarkoittaa yksinkertaisesti kaikkea ja mitä tahansa, mitä meillä liikkuu päässä. Eli meillähän liikkuu päässä ajatuksia tietenkin, monenlaisia ajatuksia. Jos tulkitset jotakin, niin se tulkinta on ajatus. Jos oletat jotakin, se on ajatus. Mutta siellä on myöskin muita sellaisia, mitkä eivät ole varsinaisesti aktiivisina ajatuksina jatkuvasti esillä. On esimerkiksi muistoja. Muisto saattaa tulla mieleen sitten jostakin, kun se nähdään joku, joka muistuttaa asiasta, joku laukaisee muisto, mutta se ei ole jatkuvasti välttämättä ajatuksessa. Se silti saattaa vaikuttaa siihen, miten me alitajuisesti vaikuttaa siihen, miten me käyttäydymme tai miten me reagoimme. Esimerkiksi pelästymme jotakin tai vihastumme jotakin, kun muistojen syövereistä tulee jokin asia, mitä emme ajatelle kuitenkaan. Meillä useimmilla on myöskin sääntöjä, joko itse luomiamme sääntöjä meille tai sitten me jollain lailla olemme perineet ehkä sääntöjä kotona, perheessä, yhteisössä, missä me elämme. Voi olla sellaisia sääntöjä esimerkiksi, että lasten täytyy käyttäytyä tietyllä tavalla tai miesten tai naisten täytyy käyttäytyä tietyllä tavalla. Tai jos on itselle jokin sääntö, se voi olla vaikka sellainen, että minun täytyy aina saada 10 joka kokeesta tai aina täytyy suoriutua paremmin kuin toiset. Sellainen sääntö saattaa olla jopa tiedostumaton, mutta sellainen sääntö meillä joillakulla on. Ja niin poispäin. Meillä on erilaisia sääntöjä siis, joita me käytämme. Ne ovat myöskin niin sanottuja kognitioita, mutta ne on sellaisia syvempiä myöskin, jotka eivät ole välttämättä varsinaisina ajatuksina esillä. Kaikki nämä kuitenkin vaikuttavat siihen, miten me reagoimme ja myöskin ehdottomasti siihen, miten me tunnemme. Kognitiivisessa terapiassahan väitetäänkin, että me itse asiassa ajattelemme itsellemme tunteen, vaikkapa ikävä kyllä myöskin kielteisen tunteen. Jos vaikka ajattelet, että kävelet kadulla ja kaveri tulee vastaan ja sitä morjistat kaveria ja kaveri vaan menee, eikä ole mielestäsi sinua huomaavinaankaan, niin sinulle saattaa tulla siitä kielteinen tunne, tai todennäköisesti tuleekin. Saattaa olla, että hiukan tulee surullinen tunne tai ehkä vihainen tunne. Mutta sitä tunnetta ehkä edeltää kuitenkin siellä huomaamattakin joku ajatus, että miksei se kaveri nyt morjastanut, mikä se luulee olevansa, mistä se on mulle vihainen. Tällainen kielteinen ajatus aiheuttaa kielteisen tunteen, ja se kielteinen tunne sitten saattaa vaikuttaa siihen, miten me reagoimme. Ehkä me jätämme sitten ottamatta yhteyttä kaveriin, kun mä ajattelin, että ei sekään kerran minusta välitä, niin mäkään siitä välitä, näin poispäin. Kognitiivisessa terapiassa tutkitaan näitä ajatuksia. Ovatko ne faktoja? Ne eivät ole välttämättä faktoja. Esimerkiksi tällaisessa tilanteessa, josta äsken puhuttiin, niin sehän saattaa olla, että kaveri vaan ei yksinkertaisesti huomannut siinä. Ja joka tapauksessa, olipa se ajatus fakta tai pelkkä tulkinta asiasta, niin joka tapauksessa se aiheutti sen kielteisen tunteen. Ja näitä käsitellään monella tavalla ja eri näkökulmista kognitiivisessa terapiassa. Kognitiiviseen terapiaan liittyy myöskin, se on oikeastaan kognitiivinen ja käyttäytymisterapia, joksi sitä nykyään kutsutaan. Eli siinä käsitellään näitä niin sanottuja kognitioita, eli pään sisäisiä, päässä kulkevia asioita, mutta myöskin niitä, miten me käyttäydymme sitten. Jos esimerkiksi mä ajattelen, että kaveri ei siis mua morjasta, en minäkään sitten enää morjasta häntä ja kukaan ei musta tykkää. Mä siis toisin sanoen mä en viitsi ottaa kenenkään yhteyttä, kun ei kerran minustakaan välitetä, mä vaan olen siellä huoneessani ja en vastaa puhelimeenkaan, niin tällainen käyttäytyminen varmastikin pahentaa niitä omia ajatuksia. En ota kehenkään yhteyttä, niin pikkuhiljaa voi olla, että ei minunkaan oteta yhteyttä. Tai en ainakaan pääse eroon siitä ajatuksesta, että minusta ei nyt pidetty ja niin poispäin. Eli se oma käyttäytyminen saattaa itse asiassa ylläpitää. Ja tämä samantapainen noidankehämäinen itseään vahvistava ilmiö tapahtuu ei ainoastaan masennuksessa, oikeastaan kaikissa emotionaalisissa ongelmissa, erilaisissa ahdistustiloissa. Jos mä ajattelen esimerkiksi, että mulle nauretaan, mä vähän punastun tai mä vapisen ja sitten siitä johtuen en uskalla pitää puhetta tai en uskalla avata suutani kaveriporukoista tai mitä vaan, niin oma käyttäytyminen vaan vahvistaa niitä pelkoja. Ja kun se pelko on vahvistunut, niin se lisää ahdistuksen tunteita ja ahdistuksen oireita. Ja näin tulee taas monia oirekehiä. Eli kognitiivisessa käyttäytymisterapiassa näitä tällaisia noidankehiä, niitä tuhotaan, niitä
katkaistaan näitä kehiä niin, että se epämiellyttävä tai se ehkä epärealistinenkin ajatus joskus, niin se pyritään muuttaa realistisemmaksi ja samaten ne haitalliset käyttäytymiset pyritään muuttamaan hyödyllisemmiksi ja huomataan kerta toisensa jälkeen, että tämä menetelmä juuri toimii. Ihmiset pääsevät. Eli ihminen pystyy itse asiassa omalla ajattelullansa vaikuttamaan siihen, miten hän tuntee, miten onnellinen, miten masentunut tai miten ei masentunut hän on, tai miten ahdistunut hän on. Omalla ajattelullansa ja sitä ajattelua muuttamalla pystytään muuttamaan myöskin sitä tunnetta. Eli itse asiassa pystyt olemaan oman tunneelämäsi herra. Ei ainakaan tarvitse olla niiden kielteisten ajatusten ja hyödyttömien käyttäytymisten orja. Kognitiivinen terapia tutkitusti toimii todella tehokkaasti masennukseen, kaikenlaisiin ahdistuksiin ja huonon itsetuntoon, erilaisiin jännityksiin ja sen sellaisiin asioihin. Jos haluat lisää tietoa siitä, mitä kognitiivinen terapia voi tehdä esimerkiksi paniikille tai paniikkihäiriölle, niin vieraile blogissani, se on paniikkihairio.fi ja pistä vaikka kommentti sinne tulemaan tai kysymys, niin koitan vastata parhaani mukaan. Moi!